Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa tätä videota ja laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä kannattaa käydä tsekkaamassa verkko-osoite testoriginal.com. Sieltä löytyy muita meikäläisen videoita, podcasteja sekä treeniohjelmia, valmennuksia, kehorakennuskouluja, kaikkeen treenaamiseen liittyvää, joten description boxissa on linkki testoriginal.comiin. Nähdään podcastin parissa. Tuo ei ole makea paita. Thanks. Tää on hauska, tää paita itse asiassa. Mä tilasin 2 paitaa. Mä tilasin XXL. Nää lähetti 6XL paidat. Mä sanoin, että... Siis mutta on ihan vitun makea. Just mä dikkaan just tollaset, mitkä on tiedätkö, oikea, tiedätkö, sellaset, ne roikkuu päällä. No. Koska niissä on, niinku, niissä on oikeasti hyvää, semmoinen rento olla. Välillä on kiva olla tiedätkö, semmoinen oikea, tiedätkö, löysä, semmoinen riapu päällä. Ja se näyttää välillä, että varsinkin jos sä oot tosi kireässä kunnossa tai semmoisessa, niin se näyttää tosi tyylikkäältä. Tai sitten jos sä oot tosi isossa kunnossa. Niin... Joo, sitten on myös aika mukava olla, että kuusesti kun on vähän lihasta, jos sä laitat kun paidan päälle, niin se kiristää monessa paikassa aina kainalossa selästä käsistä just ja näin. Niin, on se more comfortable, mutta joo. Kyllä. 2 tämmöistä paitaa tuli ihan överi isokokoisen, mutta mä oon pitänyt tosi paljon päälle. Sitten kun tai vielä tämmöistä, niin kuin, tiedätkö, jotkut pelipaidat teknist, on semmoista materiaalia. Niin, semmoiset pientä reikää, että on niin tosi viileä myöskin sitten. Että, niin, jos toi väri on ihan törkeä makea. Joo, että on 2 vähän eri väristä. Sitten tässä on niin Punisher-logo niin tässä edessä ja sitten siellä se niin, lukee niin, tosi isolle Brazil. Se on aika makea. Okei, okay. Asia. Yeah, meillä on taas Tuomon kanssa kahdenkeskeinen sessio. Timolla on monsterit tässä energiana, koska alkaa vähän painaa. Mulla on taas viime lähetyksessä ja tänään mulla on nää hiilariton päivä, niin nää on rankkoja sen aamukardin jälkeen. Mä oon aina vähän semmonen, mä oon aina miettinyt, ei vittu tänään podcasti, mä vaan niinku odotan sitä, että ei vitsi, mutta kyllä tää aina menee. Sitten kun alkaa juttelemaan ja tekee tätä, niin tästä tulee energiaakin kyllä. Niin tulee. Kyllä. Joo, että mä kävin tekemään niin sairaan satana, mä en mennyt saada itsestäni. Niinku mitään irti tänään, siis silleen mä en ole saada itteni liikkeelle. Sen ja joutui oikeesti kirjaimellisesti potkimaan ensimmäisen kerran, sanoin, vittu mä en nyt sinne salille ihan oikeesti niinku. Sitten mä olin silleen, että sanotko sä mulle oikeesti tolle? Sanoin, että vittu sano, mene nyt sinne, mä jaksin kuunnella sitä sun kitinää, kun sä myöhemmin sanoin, että vittu kun mä en käynyt salilla, ihan paska fiilis. Sitten mä kävin tekemään, niin siis mä vedin niin hooseen, siis mä oon vetänyt ton käsireenin niin next levelille nykyään, että mä saan. Siis toi mun oma kombo on niin helvetin kova, ja sit se tekee mieli suorittaa läpi. Niin, että siinä tulee oikeasti kaiken kaikkiaan niin kuin siinä kokonaisessa komposetissa, jos sitä ei jaa 2 osaa, niin siinä tulee oikeasti hauiksille ja oikkareille. Niin siinä tulee oikeasti semmoinen 27 sarjaa kummallekin erikseen. Eli siinä tulee niin kuin oikeasti käsille yhteensä semmoinen 54 sarjaa. Se on ihan sairas. Siinä ei tehdä millään ihan ääreesti. Että siis oikeasti siinä haetaan se kunnon tuntuma ja puristus sinne niin kuin lihakselle. Hevittää. Sitten menin vielä pienen jalkareenin siihen niin päälle ja vähän muuta. Niin tuntuu, että satana meinas lähteä niin kuin taju, kun meni kaupasta. Mm-hmm. Joo.
tietty etenee sulla? Joo, siis mä mietin, että mä vedän tuon Carnivoren varmaan omalla tyylillä silleen, sillä tavalla next levelillä. Et mä en tiedä miten. Mä oon nyt kattonut, mä oon alkanut seuraamaan jenkkiläisiä Carnivoren harrastajia niin oikeasti tuolla Instagramissa. Ja fanittanut ihan sikana tai tykännyt noista mun ruokakuvista. Niin sit mä yhtäkin, ketä oli joku ihan tämmönen feimi jenkeissä, niin mä katsoin sit sen niitä ruoka-annoksia, niin kyllä sekin cheattailee. Siis se on tiputtanut Carnivorella 20 kiloa painoa, mut siis se cheattailee kanssa, että sillä on välillä jotain juustokakkuu tai jotain, tiiätsä. Niin mä ajattelin, että mulla on tehnyt, nyt mä oon kaksi kertaa tehnyt cheatit, niinku oikeesti. Yhdellä kerralla mä vedin semmosen niinku periaatteessa 2,5 päivän cheattauksen, ja sit toisella kerralla mä tein 2 päivän. Tai oikeastaan voisi sanoa 1,5 päivää, niin se 1,5 päivää oli mulle semmoinen ok. Et sekin oli ehkä jopa liikaa, että mulle riittäisi se yksi. Se on yksi tietty kova cheat-päivä ja sitten sen jälkeen jatkaisi. Koska mä huomasin, että mulle tekee hyvää toi, että mä vähän, ja siis se oli niin kuin me oltiin tuolla hotellissa tiettämästä 1,5 päivää, niin siis vitsi oli siistiä, tietty, kun sä oot tullut täällä Carnivorella. Ja sit oikeesti sä pääsit syömään kaikkea siellä. Niin mä päätin oikeesti kokeilla, mihin mun niinku keho pystyy. Mä otin vehnäjauhollisiakin juttuja kaikkea ja katsoin, että oikeesti ottaa iho-osma. Ei ottanut. Mä pystyin syömään ihan kaikkea semmoista, mitä mä oon ennen pystynyt syömään. Joo. Niin se oli oikeesti siistiä. Käännä muuten ihan pikkusen mikkiä pienemmällä, ihan pikkusen. Se vähän menee tuonne maksimiin. Itellä on taas se, että mä en oo kertaakaan vielä, siis varmaan koko tämän vuoden aikana, niin tankannut itteeni täyteen sille, että glukokeenivarastot olisi täynnä ja teet sä vaikka, että spillaisi yli tai jotain. Ei oikein maistu, en mä jaksa jotenkin syödä. Tai siis kun vaan istuisi ja sit söisi, olisi vaan pari päivää niin kuin liikkumatta ja söisi sillä riisin, kyllä sen täyttyisi. Mä vaan mietin sitä, että miten mä sit kisoihin tankkaan, että täyttyykö sit, kun sitä pitkän aikaa täytetty, että vähän ikinä tehnyt tälleen, että ei ollut mitään sellaista tankkauspäivitä, mitä ihan vaan niinku läskistä kunnossa tähän kuntoon ilman mitään tankkauksia tai mitään semmoisia. Niin. Mut mulla on joka toinen päivä, kun mulla on hiilareita, jopa 500 grammaa, niin en mä tyhjä oo. Nyt mä oon ihan tyhjä, mä oon ihan ketoisin, mä oon ihan paskana. Huomenna mä syön ja illassa treenaan, mä oon ihan törkeässä pumpissa, ihan paineessa. Et niinku, kyllä se täyttyy nopeasti, ainakin silleen, että pystyy treenaamaan, mutta lavaa varten sitten, niin se on eri asia. Mutta nopeasti, tai siinähän se sitten huomaa. Ja sitten jos käy muutaman kisan läpi, niin siinä sitten osaa sitten tankata paremmin ja tiedostaa niin. Sitten. Eilen oli hauska, itse asiassa mulla tuossa naapurin poika tuli, laittoi pari päivää sitten viestiä, että voisiko mä opettaa häntä vetää maasta, että hän ei halua rikkoa selkää. Mä vaan sanoin, no tuu yli huomenna reenaamaan mun kanssa, niin mä opetan sulle muutama kika. Niin eilen se oli meidän kanssa reenaamassa, se oli ihan innossa, 14-vuotias, että semmoinen, se oli reenannut just joku 3-4 kuukautta, tiedät sä, ihan superinnossa niin kuin bodauksesta, treenaamisesta, ja oli varmaan aika iso juttu sille, kun pääsi niin kuin meikäläisen kanssa reenaamaan sinne, ja kyllä. Tälleen, oli ihan hauska kokemus. Hauska. Niin, kyllä. Ai jumma. Ei kyllä varmaan, että saa nähdä, mitä, jos haluaa useammin tulla reenaamaan, niin varmaan tässä kisadietillä ei välttämättä niin paljon energiaa antaa siihen sitten, mutta katsotaan vähän, miten poika jaksaa, mutta hauska kokemus. Mä otin meille tähän jaksoon kanssa vähän Q&A-kysymyksiä tuolta Snap-puolelta. Voidaan alkaa käymään niitä läpi, katsotaan, mitä ihmiset on laittanut meille. Olisiko siellä muutama hyvä kysymys edes? Joo. Joku kysyy, löytyykö multa autoa? Ei löydy täältä Brasilassa, mutta varmaan ollaan nostamassa joku pick-up pian. Joku kysyy, mitä mieltä olette ulkoreiteen tikkaamisesta? No, tykkäätkö sä itse laittaa? Se tuntuu mun mielestä jotenkin helvetin ikävältä nykyään. Ei jotenkin, ei. Aika monesti kehärakennut tai noi sanoi, että ei kannata jalkoihin laittaa. Että Ei, ja sitten kun on nyt kuullut niin paljon niin kuin vuosien varrella, kuinka monella on tullut joku bakteeri tai joku muu niin kuin just sit jalan kautta ja tapahtunut semmoisia komplikaatiojuttuja, niin en ole hirveästi enää. Itselläänkin kävi silloin ensimmäisiä kertoja, kun varsinkin joku sanoi, että tykkää etureitä.
Sehän oli pahin ja typerin paikka oikeasti lyödä omasta mielestä. Ja sitten sen jälkeen alkoi kuulemaan jotkut sanoivat, että joo, kyllä mäkin muistan, kun mulla meni ihan vinoon se neula niin kuin siinä reidessä. Kun... No niin, on tosi hyvä paikka lyödä siihen. Et niin kuin en mä, mun lempparimestat kyllä on, mä voin sanoa, että se on kyllä olkapää, hauis ja ojentaja. Ne on niin kuin sellaiset mun ja selkä lempparimme. Latseihin. Mä en selkä, mun pitäisi olla erikseen semmoinen, joka laittaa, mä katson laita itse. Joo, kyllä mulla mäkin niin kuin... laitan, mutta mulla on semmoinen tyyli, miten mä saan se aika hyvin laitettua tonne. Selkässä on takaakapäihin kanssa, mä saan sitten apua, se on hyvä paikka ollut. Joo, sinnekin mä oon joskus laittanut. Olet henkisiä molemmat Tuomon kanssa. Mikä olisi teidän henkieläin ja miksi? Oletko ikinä miettinyt tätä? Kyllä mulla on jotenkin jostain syystä mun henkieläin jotenkin... Jos yksi pitäisi valita, niin kyllä tosi voimakkaasti tulee kotka. Mutta jos kaksi saisi valita, niin sit se olisi kyllä susi ja kotka. Et ne on jotenkin mulla ollut aina, ne on ympäröinyt tosi voimakkaasti meikälästä aina. Ja kotka oli yhdessä vaiheessa, se oli jostain syystä, mulla oli joku hirveä tarve. Siis mulla on ihan skidista asti ollut kotka mun elämässä niin kuin messissä jollain tavalla. Että milloin mulla on ollut kotka paito ja milloin mulla on ollut kotka kuulallista kotka kaulakoruu ja kaikkea. Että niin kuin, et se on ehkä semmoinen. Joo, mulla kyllä. Vaikea sanoa, tää kuulostaa kohon, mutta mä oon aina tykännyt ja lapsesta asti tykkäsin käärmeestä, ne kiehtoi mun nuorena. Mutta käärme henkimaailmassa on aina vähän semmoinen, niin kuin, no, se on tosi yleinen, sitä ei välttämättä pidetä hyvänä, mutta en mä tiedä. En mä sitä pidä silleen pahanakaan. Mua on jotenkin kiehtonut koopra on ollut semmoinen, se on ihan helvetin makeen näköinen käärme. En mä sitä jotenkin pidä semmoisena niin kuin huonona juttuna. Isoin elämän tavoite tällä hetkellä voi liittyä ihan mihin vaan, mutta asia, mitä juuri nyt haluat saada tai tähdätä. No mulla on ehkä nyt tällä hetkellä oma maatila. Se on se, mitä mä haluaisin ja minkä eteen ollaan nyt tässä tehty töitä ja taustatutkimuksia ja sun muuta. Mulla itsellä ehkä se, että mä haluaisin nyt löytää oikeasti sen oikein niin kuin elämän polun. Et mä nyt oon siitä, mulla on se tässä hakusessa. Ammatin valintakin on ollut tosi suuressa hakusessa, että mä lähden nyt ensi viikolla mä lähden kokeilemaan myyntihommia. Olisi päässyt siinä firmassa, olisi päässyt testaa pattajalle tai tuonne Bangkokkiin, ja mikä se toinen on, se Thaimaan paikka. Pattaja, Bangkokki, Buketti. Buketti oli sitten se kolmas niistä, niin sitten mä vaan laitoin etä. Sitten se oli silleen, että jännä, että oikeasti äijä valitsee niin kuin etäjutu, että kaikki haluaa lämpimään maahan. Mä sanoin, että joo, no mulla on täällä näin, että mulla tyttö asuu tuossa äitinsä luona, tosi pieni tytär vielä, ja sitten just mennyt piiloihin ja tälleen näin, niin että mulla on täällä näin niin kuin elämä tälleen, että ei voi nyt lähteä mihinkään. Sitten se oli silleen, että okei, joo, että ihan ymmärrettävää. Ja sanoin, että ei toi mikään mahdottomuus toi etähomma. Ja sitten suositteli mulle tää kouluttajaa. Ja mä sanoin, että voisinko lähteä kokeilemaan. Että jos se nyt jostain syystä ei olekaan mun juttu, niin mä sanoin, että kyllä mä haluan niin kuin lähteä kumminkin. Että mä oon välillä liian mukavuuden halunen. Niin oishan siinä niin kuin mullekin taas se, että mitä ollaan äijänkin kanssa puhuttu tuossa noista kaikki PT-markkinointijutuista meikän kohdalla ja kaikkea. Ja sitten siinä voisi saada tietysti sitä niin kuin markkinointikin niin kuin harjoittuisi vielä entistä paremmaksi siinä samalla. Joo. Joo, Tuomolle oma poika. Kyllä ehkä yksi toinen tavoite rehellisesti sanottuna on se, että että mä pääsisin poistumaan somesta. Siis niin kuin, että siinä vaiheessa mä oon onnistunut, kun musta ei enää kuulu. Että en mä niin kuin halua, että mä oon vielä 40-50 ja koita vittu veivailla jotain, vaan mä oisin niin kuin tehnyt jonkinnäköisen jutun ja se on sitten taloudellisesti. Mä en ole semmoinen, joka keräs hirveästi sellaista niin kuin materialismia, niin kuin, että mitä kalliita juttuja ja tällaisia haluu, autoja välttämättä sun muut. Et mä haluaisin just se maatila, missä mulla on omat jutut, omat pienet karjat siellä ja
hedelmät kasvaa ja omat kanat siellä niin, ja sit oma sali ja elää siellä omassa rauhassa ja keskittyy omaa. Niin, eli sulla on, niin, eli sulla on se, että sä haluat niinku oikeasti, että sulla on, niinku, sulla on talous kunnossa, sulla on hyvä olla, sä pärjäät. Sinun ei tarvitse murehtia, märehtiä mistään, että sulla on sillä tavalla talouskunnossa, sulla on oikeasti sulla on se oma maatila, mistä sä oot oikeasti sen kaiken tehty itse, sulla on oikeasti siellä niin kuin kaikki, mitä sä niin kuin tarvitset, se oma rauha ja se semmoinen, niin kuin, mitä varmasti tietyllä tavalla meistä jokainen jollain tavalla haluaa, vaikka ei sitä välttämättä myönnäkään. Tässä on, niin kuin mä voin sanoa noista jonneista sun muista, niin kuin, niin, ei mene kuin 10 vuotta välttämättä, jos tämän 22-vuotiaasta jampasta, niin se alkaa olla jo silleen, että voi vittu, kun olisi oikeasti joku oma tuommoinen mökki tai joku, missä olisi jossain rauhallisessa paikassa asua. Nyt on niin kuin 20-vuotiaana se on niin kuin siisti ja reilu 20-vuotiaana, niin on silleen, niin kuin, että vittu, kaupunkielämä on nastaa. Mutta kyllä mä sanoin, että kyllä mulla on alkanut itselläkin tulla se, että toi mitä äijäkin on puhunut, niin kyllä mä oon miettinyt, että olisi niin makeeta, vaikka niin kuin tyyli Suomenkin puolella olisi joku tämmöinen, niin kuin, että olisi oma niin kuin, tommonen, niin kuin, loisi oman tommosen, niin kuin, karjatila mesta, missä olisi kaikessa rauhassa olla. Ja sitten sä voisit siellä oikeasti, sä voisit sitä kautta myydä myös niin kuin kananmunia eteenpäin, niin kuin luomumunia ja kaikkea. Niin kuin, sittenkin samalla vähän niin kuin bisnestä myös. Mm. Joo, että, siis, ja ehkä sitten se, että mä oon tehnyt niin vitusti töitä, niin kuin tiedät, että joka päivä mä oon töissä, joka päivä, mä oon 7 päivää viikossa töistä, ei mulla ole vapaa päivä. Ei. Jos mä pidän vapaa, niin se on puolikas vapaa, mä aamulla vastaan sähköposta, ei viestä, ei valmennetta, ei mulla ole vapaa, että tiedät, mä oon koko ajan, siis koko ajan tulee viesti, niin silleen, että sitä ei olisi, ja aamulla mä herään, mä voin miettiä, mitä mä tänään halusin tehdä. Hei, mä voin käydä tuossa viereisessä kaupungissa, vaikka reenaa siellä salilla ja näkee muutama frendi, ja se on se päivä juttu. Tai sitten, hei, tänään mä hoidan tuota mun maatilaa tuossa. Ja no hei, tai sitten siinä voisi olla vaikka semmoinen, että harrastustoiminnalla tekisi vaikka jotain tällaista podcastia. No mä teen vaikka yhden podcastin viikkoa, että se on se mun harrastus, mutta ei sellaista niinku, tiedätkö, että en mä jaksa enää. Mulle maksetaan siitä, että ihmiset kysyy mut kysymyksiä ja apua. Mä niin kun konsultoin ihmisiä koko ajan. Ihmiset kysyy mut koko ajan, se on mitä mut, niin kun koko ajan vaan, mut kysytään mitä mä teen, mitä tää pitää tehdä, sitä mä vaan teen työkseni. Niin ei vaan välttämättä enää hirveästi, tai siis jaksa tehdä, että tarvitsisi ehkä vähän niin kuin breikkiä siitä, tai niin kuin haluaisi ehkä päästä siitä eroon, että tarvitsee olla niin velvollinen koko ajan vastailla ihmisille, vaan niin kuin, että, niin kuin mä sanoinkin siinä jossain muutamassa podcastissa, että en mä enää jaksa vastaa kaikkiin ihmisten someviesteihin, kun ei vaan niin kuin, että you know, että mä ehkä vähän vähentänyt sillain työtä, että en mä nyt jaksa sulle vastaamaan, vastaan mieluummin mun valmennettavalle, että nyt vaan vietän mieluummin tuon ajan, että mä vastasin teidän kysymyksiin, niin vaikka mun tyttöystävän kanssa. Että vähän semmoista tehnyt tätä. Mä ala fiilassua tietyllä tavalla, koska mulla on oikeesti nyt näiden podcastien myötä, mulla on alkanut tulla aivan vitusti noita viestejä. Joo. Siis musta tuntuu, että mä oon niinku vitu luurille koko ajan. Mä oon alkanut oikeesti ärsyttää se ihan sikana. Koska musta tuntuu, että mun koko elämä pyörii tällä hetkellä niin kuin tämän sosiaalisen median ympärillä ja mä en jaksa jotenkin. Ja sit mua niin kuin kiristää pinnaa, alkaa kiristää se, että kun mulle ei jää tälle niin kuin muulle niin kuin ympäristölle, niin mimmille ja sun muille niin kuin silleen aikaa, kun tuntuu, että mä koko ajan niin kuin joku vastailen ja tälleen näin. Ja sit niin kuin mä saatan kysyäkin toisaalta, että sori, että oikeasti mä oon niin kuin sit puhelimelta tällainen, että mä sanoin, että ei niin kuin haittaa, ja kyllä mä tiedostan sen, että kyllä se välillä haittaa. En mäkään niin kuin dikkaisi, jos koko ajan niin kuin toinen olisi niin kuin ihan jatkuvaa syöttöä niin kuin jollain luurilla vastaillessa, niin kuin eikä saisi semmoista niin kuin huomioon. Ja mulla on 12 tuntia se aika aika lailla, että mä laitan illasta sit pois, mä otan 2-3-4 tuntia niin kuin sille, että ei vastaile enää viestejä, aletaan tehdä illan viimeistä aateriaa yhdessä yleensä sitten ja sitten mennään katsoa tuohon telkkaria ja ollaan lintujen kanssa yleensä illan viimeiset tunnet. Se on itse meillä sellainen rutiini, että iltaisin linnut tulee aina meidän kanssa katsoa leffaa. Ne itse tykkää olla siinä olkapäällä ja katsoa leffaa välillä meidän kanssa ja ne tietää, jos ne ei saa tulla, jos ne huomaa, että mitä vittu nyt on ilta. Miksi me ei päästä tuonne? Menee ihan sekaisin, aika huutana, aika raivoamana, aggressiivisena. Mitä vittua tää on? Miksi te päästä? Niin kuin, ne tietää, että iltarutiini, että illalla mennään katsomaan leffa ja sinne saa olla meidän lähellä, koska ne halusivat olla koko ajan sus kiinni. Mut mä teen töitä ja ne huutaa, niillä on leikit, niin ei pysty. Mut kyllä me joka ilta tulee 2-4 tuntia sellaista aikaa, että linnut
lintujen kanssa ollaan vaan siinä touhuilla. Ja ne on siinä sitten toki mukana, kun me tähän ilta palaa, niin ne kuortalakka tai perunoita, niin ne on sitten siellä näykkimässä perunakuoria. Ja sitten ne saa illoin, kun tehdään lohta, niin saa nää lohen palat. Ja se on, ne on siinä niinku, se on semmoista perheaikaa tavallaan. Meidän pupu ei ole oikein siinä messissä. Se ei ole oikein uskalla. Siellä on pari huonetta, missä se nyt tällä hetkellä liikkuu. Et se on vielä lähtenyt silleen niinku rohkeasti ympäri taloa niinku tutkimusmatkailemaan vielä, mutta kyllä se pupukin sieltä vielä messiin hyppää. Kyllä, kyllä. Joku kysyi kolme liikettä, mitä pitäisi loppuelämäksi valita. Kyky, kulmasoutu, vinopenkki. Mä ottaisin kyykky. Mave. Ja lattiapenkki. No tässä tuli kysymys, että mitä tekisit, jos maailmasta katoisi kaikki muut ihmiset paitsi siinä 18 tunniksi? No 12 tuntia, mikä on aika kuitenkaan. Mä saatan helposti mennä 12 tuntia, että mä näen ketään ihmistä. ei siinä oikein kerkeä varmaan mitä sä suurempaan tehdä. Mutta jos vaikka ihmiset katoisi, no en mä tiedä. Se on vaikea varmaan käsittää, mitä siinä itse toimisi. Jos niin kun kai sitä alkaisi hamstraamaan ruokaa ja jotain tarvikkeita ja viihdykettä ja... Kyllä se varmaan tekisi niinku... Just jotenkin tolleen. Kyllä mäkin olen miettinyt silleen, mitä siinä tekisi. Näin siinä tekisi varmaan kuin jostain tollasta ja... Sitten jos niinku ihmiset katoisi, niin kyllä siinä kohti alkaisi vähän myös miettiä, että mitä täällä tapahtuu tällä hetkellä. Että niinku... Se olisi yksi toinen, mitä niinku varmaan lähtisi miettimään, että mikä tämä juttu on. Miksi mä oon täällä? Miksi muut on poissa? Niin kuin, että kyllä sitä varmaan niin kuin alkaisi myös sitä punteroimaan ja alkaisi niin kuin tutkia, että mikä tämä maailman meno nyt on oikeasti tällä hetkellä. En tiedä. Ja me puhuttiin just tuossa. No sehän olisi muuten ihan lottovoitto kyllä siinä vaiheessa. Sitten voisi sehän heittää riippukeinuun, vaan sitten ei tarvitse tehdä töitä enää. Sitten täytyy metsästä sun omat ruuat jostain. Kyllä. Ja niin. Muuta. Niin, se olisi kyllä. Siis me just puhuttiin friendin kanssa tuossa noin. Mä sanoin silleen, että ai jumalauta, kun... niin kuin, Mitä ihmiset tekis, kun yhtäkkiä romahtais 4G, 5G, eikä olisi myöskään 3G, vaan tulisi vanha kunnon GSM, tyyli tämä 2G. Jouduttais oikeasti käyttää niitä ikivanhoja kännyköitä, jossa oikeasti haluaisit käyttää. Tai sitten tulisi tämä vaihtoehto, että sä oikeasti joutuisit iskeä sen lankapuhelimen siihen seinäänkin. Siis mä sanoisin, että se olisi Jumalan lahja. Jep. Siis oikeasti ihmiset menis vittu niin shokkiin. Ne olisi silleen, että nyt mä en voi tehdä tätä, mä en voi tehdä tota. Mieti niitä lapsia, jotka on oikeasti oppinut elämään sillä puhelimella. Mm-hmm. Ja yhtäkkiä ne ei pysty pelaamaan enää niitä tiettyjä kännykkäpelejä. Ne ei pysty kommunikoimaan samalla tavalla, miten ne on kommunikoinut. Tai sitten mieti nämä kovat lanittajat. Mieti niitä, mitkä tekee elämäkseen sitä. Ne lanittaa vaan koko aika yhtäkkiä vaan se netti ja kaikki romahtaa. Vittu, se olisi ihanaa. Oikeesti. Se on hauskaa aikoja muistakko, kun elättiin lankapuhelin maailmassa ja puhelin soi. You know? Et sä tiedä, kuka soittaa. Sä oot siellä, oh fuck. Niin. Sä voi olla se vitu ämmä. En mä tiedä, haluatko mä vastaa siihen. Ja sitten itse asiassa, kun... Ja sit... sen ihmisen piti olla kotona, että saat sen yhteyttä. Ja sitten oli aina niin. Puhelinluettelot, oli aina semmoiset, että tässä oli tämä numero ja niitä piti muistella aina. Ja... Joo. Ja sitten sulla piti olla joku kavereiden puhelinnumerot, niin sulla piti olla joku kortti, joku muistiokortti tai joku, mistä puhelinnumerot oli muistissa, jos sä et muista noissa lompakossa tai jossain, tiedätkö? Ja tälle. Ja sitten se oli hauska, niin kuin, että kyllä sä olit himassa. Niin kuin, mulla on, niin kuin, mä oon saanut niin kuin mun... äitin tyttösukunimen silloin, kun mä oon ollut ihan baby. Niin meidän suvussa ei ole mun mummilla ja ukilla sama sukunimi. Joo. Niin sori, oliko mä liian paikallaan? Vittu? Äijä luuli. Tää yhtäkkiä tää värähti tää koko meikäläisen näyttö. Tapahtui jotain ihmeitä. Niin niin sitten, nyt kun me puhutaan näistä yhteydestä, niin kohta pätkii. Niin, olin sitä sanomassa, että se oli niin hauska, kun oli jollain mummilla
tai sitten kun Mutsilla tai jossain, niin mummilla oli aina hauska, kun vastasi Korhosella, tai sitten niin kuin vastasi muilla sukunimillä aina, ja sitten jos sattui vastaan niin kuin, kaverin vaikka puhelimeen, niin kuin, että se ei kerrinyt vastaan, niin sitten joutui sanoa sen sukunimen siihen niin, että, tai sanoa sen kaverin nimen niin kuin, ja sen puhelimessa tämä. Joo. Se oli kyllä niin kuin, huvittava. Ja sitten sä pystyt kuunnella aina puheluita, tiedätkö, jos on, meilläkin oli asun joo, ohkattain. Siis jos oli kaksi joo, puhelinta. Aivan, sitten sä kuuntelit sitä salaa, tiedätkö, joskus kuuntelin mutsia faijan puhelut, kun ne puhuu meistä lapsista tai jostain, mä olin sieltä jostain joululaa, just sun muista, mä olin ihan vittu kileessä, ja ui, saatana. Ai, ai, hauskoja aika. Muistan muuten, tässä tuli mieleen, oliks teillä ala-asteella semmoista koulussa kuin reissuvihko? Oli. Eli ihmiset, jotka ei ymmärrä tätä, niin oli semmoinen pieni vihko, mihin jos opettaja halusi keskustella sun vanhemmille, niin se kirjoitti sun vihkoon niin kuin viestin, ja sun piti mennä näyttää se vihko sun vanhemmille, ja ne allekirjoitti sen, ja sitten sun piti näyttää seuraava päivä sen opettajalle. Kun ei ollut sähköposteja varsinaisesti niin kuin vielä käytössä sillä tai tällä, niin tekstiviestä, niin se oli aina paha. Sitten sä näit sen kirjoituksen, mitä ne oli kirjoittanut. Sitten sä olet, oi vittu, en mä voi tätä näyttää mut sille tiedossa. Sama, mulla muistaakseni joskus häviskin joku semmoinen viesti, mikä piti mennä äidille, tai tälleen näin, niin se reissuvihko ei näkynyt mut sille sillä hetkellä, kun olisi pitänyt näyttää. Niin. Mä muistan kerran. Mä ajattelin, että miten mä selviin tästä. Mä olin varmaan ykkös, kakkosluokka, ja mä ajattelin, että mä oon niin vitun nero. Nyt mä oon nero, mä keksin. Mä vaan menin mun äitin luokke, ja mä sanoin, hei äiti, mä tarvitsen sun nimikirjoituksen tähän. Ja sitten mä peitin kädellä sen vihon kohan. Ja mä ajattelin, että mun äiti ei niin kuin, että se vaan kirjoittaisi. Mä kuvittelin, mä olin niin tyhmän naivi, tiedätkö? Mä luulin, että muutsi vaan kysyi, mitä sä oot Timo tehnyt? Sitten mä sen nostin käden ylös siinä näytössä. Ai vittu. Ai jumala. Joo. Good times. Kyllä, kyllä. Onko täällä jotain hyviä kysymyksiä? Mielipide feikki naturaaleista. No, niin. Kukin tyylillä. Niin, noista puhuttiin sen Allanin kanssa. Niin, puhuttiin. En mä tiedä, onko noista mitään järkeä. Niin kuin. Niin. Ja sama juttu, niin kuin, kun jengi kyselee näitä hormoneista. Kyllä kyselee koko aika. Sitten kun me ollaan puhuttu niistä niin paljon, niin luulisi, niin kuin, että jengi on niin tajuus silleen, että hei, koska voisi sanoa, tietysti, silleen, että hei, kato podcast-jakso, tää ja tää. Että siellä on puhuttu. Niin voisi oikeasti kohta niin sanoa suoraan, tietysti, kun joku laittaa niin kuin jotain tuommoista niin viestiä. Ei niin kuin, että se jaksaisi toistaa koko ajan itseänsä. Tai siis silleen. Mä aina sanon se, että et käy lukee mun anabolin e-kirja. Mä kirjoitin sen kirjan, siinä on sitä tietoa, jos sä haluat niin kun ymmärtää steroideista näin, käy lukee se. Mulle hehkutti yksi jamppa viikonloppuna sitä sun kirjas, että oli lukenut sitä. Joo. Se on semmoista kuin ihan 101 basic info niin kun, ja vähän eteenpäin ja vähän semmoista, niin kun, että mitä sun kannattaa tietää nyt näistä ennen kuin sä lähet. Et luet toi nyt eka ennen kuin teet mitään tyhmää päätöstä. Niin. Okei, tässä on hauska kysymys. Tai odotetaan ennen tota hauskaa tai hyvä kysymys, odotetaan sun pienempi kysymys. Onko kardio jokaiselle treenaajalle hyväksi, suluissa esim. Bulkkaavalle? No mä voin vastata, ja Tuoma voi täydentää. Sanotaan näin, että jos vaikka aamulla heräät ja sä suoritat 10-20, keskimäärin vaikka 15 minuuttia, kardioa, niin mä sanon, että se on hyvä. Mä suosittelen sillä, että heräät, me tekee jonkun jumppaharjoituksen, se voi olla hyppynaru, se voi olla kävely, se voi olla cross trainer, mutta se idea on se, että sä käynnistät sun kehon fyysisesti sekä psyykkisesti. Sä nostat sun sykkeet kerran korkealle, että sun niin kuin verenkierto lähtee käyntiin. Sä hengästyt. Sun imunesta kierto, eli nesteet lähtee virtaamaan, verenkierto lähtee, aineenvaihdunta lähtee käyntiin, sekä pieni termogeeninen efekti tapahtuu myöskin sun vatsalaukussa, joka johtaa sit siihen, että sun aamupala ja kaikki muutkin aterit lähtee imeytymään paremmin. Se on myöskin voi helpottaa useasti sitä, että saat ne ateriat sisään, koska jos sä vaan makaat, niin se ei välttämättä sula samalla tavalla. Mm-hmm. Että semmoinen ihan pieni sykähdys. Myöskin siinä on hyviä vaikutuksia sydämelle ja HDL-kolesterolelle ja se on niin terveellistä, pidetään se näin. Jos sä suoritat siitä pisteestä, sanotaanko 20 minuutista, 15 minuutista eteenpäin, niin
Sitten toki kulutat energiaa, kaloreita tai glukogeenia, rasvaa, mitä ikinä, mistä ikinä sä ottaa sen energian siinä vaiheessa. Tämä prosessi, kun sä suoritat kardiota, niin noiden efektien jälkeen, se kardio ei enää hyödytä sua millään muulla tapaa. Sä vaihdat aikaa energiakulutukseksi. Eli sä vaan kulutat sitä energiaa. Se ei kehitä sua millään tapaa. Se vaan on, että sä vaan teet, että sä saat niinku energiakulutusta korkeammaksi. Versus esimerkiksi, jos sä vaikka treenaat painoilla, niin sä kasvatat lihasmassa. Se lihasmassa kehittyy, se lihasmassa silloin oma metabolia, eikä sä alkaa kuluttaa enemmän kaloreita. Sä kehityt ja sä saat jotain niinku aikaiseksi. Mutta muuten kardio, niin se kehitä sua millään tapaa. Sen takia se on huono idea tavallaan yrittää lähteä pudottaa painoa, tai jos on vaikka läski, niin mä alan käymään lenkeillä. Se on vähän semmoinen, no okei, jos sä juokset 45 minuuttia ja sä poltat sen 400-450 kaloria siitä, sä syöt yhden munkin 2 minuutissa, se on sillä kuitattu. Eli se on aika mitätön efekti. Se on hyvä lisä esimerkiksi sen kisadietillä, mulla tällä hetkellä tämä kardio, koska mulla on dietit kaikki kunnossa, mä yritän pikkusen nostaa sitä kulutusta. Mutta muuten, jos puhutaan kehonrakennuksesta, niin aamulla pieni semmoinen suoritus voi olla tosi hyvä sulle. Ja myöskin bulkilla, varsinkin jos ei sulla ole päivän aikana juuri mitään kulutusta. Jos taas on hirveä iso kulutus, että sä teet vaikka raksaduunia ja sulla on niin fyysisiä 12 tunnin työpäiviä, niin en mä silloin suosittele sulle menevän tekemään mitään aamukardio turhaa, koska sit se vaan vielä lisää turhaa sitä, niin sitä kulutusta. Silloin jos ei ole niin kuin, silloin jos on käytännössä silleen, että sä teet käytännössä mitään duunia esimerkiksi. Puhutaan vaikka, että olisi silleen, että sä keskityt käytännössä, kun niitä on esimerkiksi sellaisiakin, jotka jättää työt hetkeksi aika, varsinkin jos joku oikeasti kisat lähellä. Ja tälleen jotkut on niin kuin mulla oli esimerkiksi silloin, kun mä kävin ne yhdet kisat ja pitikin sit siitä myöhemmin jatkaa, mutta sitten se vähän jäi, niin mulla oli sen koko vuoden niin kuin työttömänä. Et mä keskityin oikeasti siihen reenaamiseen niin kuin ihan täysin, keskityin nukkumiseen ja tälleen näin, että niin kuin jos vaan pystyy silleen, että on talous ja kaikki silleen kunnossa, niin silloinhan jos on tollainen tilanne, niin silloinhan silloin toi sun neuvo kannattaa. Ja siis mulla on ainakin itsellään, jos mulla on mä oon niinku offilla, niin mulla on semmoinen, mä en oo ajatellut tätä ollenkaan tolleen, mitä sä kerroit, että toi on ihan helvetin hyvä. Mulla on taas offilla, niin mulla on yleensä se, että mä vedän kovan treenin, mutta sit mä saatan vetää siihen treenin päälle joku 5-10 minuuttia oikeasti silleen porraskonetta vaikka joka treenin jälkeen, koska se on vaan, mä ajattelen, että se on pumpun päälle ja se on kunnon päälle, että ei oikeasti tule sitten sellaiseksi, että olet oikeasti ihan törkeä isossa massossa, sä et jaksa hengittää, että oikeasti, että sulla on se happikapasiteetti on hyvä ja on se muuten se kunto silleen hyvä, että sä pärjäät niin isoissa massoissa, koska jos sä oot isoissa massossa ja sä et tee mitään semmoista niin kuin aerobista, niin sehän on fakta, että ethän se jaksa kunnon liikkuu, että se jaksa hyvä, kun sä jaksat kannella kauppakassa ja sä jaksat just antaa kaikkea sille salitreenille. Niin, kun tänä päivänä ei vaan ole niin, aika paljon sä joudut niin kuin itse toimia ja tekeä kuin ennen. Mun on myös hyvänä esimerkkinä, otetaan vaikka Marko Savolainen, joka teki kaiken niin kuin ei vittynyt edes, pusuki oli välillä kuulemma, niin saattoi kuluttaa liikaa energiaa, mitä mä oon ymmärtänyt jostain kirjasta. Joo, sekin. Mäkin mietin sitten taas sitä, että vaikka kuinka tieteellisesti ja tutkimusten tulosten puolesta joku osaa todistaa jonkun asian, mä mietin sitä kokonaisvaltaista hyvinvointia, niin kuin jos joku asia antaa sulle paljon mielihyvää, sanotaan nyt vaikka, että kannattaako kisaajan juoda Pepsi Maxia. No, olemme kaikki nyt sitä mieltä, että ei se terveellistä, se on hyvä, se nussii sun vatsan pH-arvoja ja stimuloi sun aivoja huonolla tavalla. Eli se on niin kuin, ja sitten joissakin on vielä vittu väriaineita sun muita, tiedätkö, paskoja. No. Eli ei se niin kuin ole millään tapaa terveellistä, hyvä.
Mutta hei, kisa dietillä, sua vähän nakertaa koko ajan vähän. Sitten sä oot, ilta tulee, ja sit sä oot se, jäillä Pepsi Maxia, tiedätkö? Ja se on sun iltaherkku. Sä antaa sen mielihyvä, ai vittu, tää on nice. Niin se mielihyvä ja se positiivinen ajattelutapa, sun mielessä voi hyvin. Jep. Niin mä sanoin, että se aika monesti voi kumoa monen tommosenkin efektin. Niin kuin, voi. Et ja sama niin kuin mitä puhutaan näistä monstereista, mistä tahansa BCA-juomista ja tällaisesta, kun niissäkin on kaikkea asesulfamikoota ja jne. Just sellaisia, mitkä ei ole periaatteessa mitään hyviä. Mm. Mutta se, että jos se on se sun herkku oikeasti, niin en mä sitä niin kuin poissulje. Mm. Niin kuin, että en mä ole silleen niin, että no, et sä nyt voi tuollaista juoda. Vedän mieluummin se, kun oikeasti käyt ostaa sen karkkipussin ja vedät sen salaa niin kuin, ja tälleen näin esimerkiksi. Niin onhan se nyt parempi. Kyllä. Oikeasti suhteutettuna, niin kuin oikeasti kun lähtee ajattelemaan, mikä sitten on loppujen lopuksi terveellistä? Oikeasti, kun mietitään oikeasti, aletaan miettiä, mitä me tässä elämän aikana, mitä kaikkea me ollaan syöty ja tälleen. Niin kuin oikeasti jos lähdetään miettimään, meistä varmaan jokainen vetää jotain vähän epäterveellistä jossain kohti, niin mun mielestä semmoinen ylenpaattinen miettiminen on vähän liikaa tietyllä tavalla. Niin ja se big picture first, you know, että jos sulla on rasvaa tuossa vyötäröllä, niin ehkä ei kannata välttämättä miettiä, eikä sitä, onko se Pepsi Max hyvä, koska se on vielä tähänkään pisteessä asti elänyt terveellisesti, tiedätkö, niin kuin, mitä sillä niin kuin. Niin, kyllä. Mutta joo. Mä en sitä, miten me päädyttiin tuohon. En mä. Niin, sitten oli tämä toinen kysymys. Mitä mieltä teidän läheiset ovat laista, tai onko joutunut joskus selittelemään, miksi ei syö vaikka mummon leipomaa pullaa, tai miksi pitää punnita ruokia ja niin edelleen. Mulla oli toki alkuvuosina, kun oli silleen joku aloitti tämän homman, sai ekaan ruokavalioita näin, niin siinä oli ehkä vielä, kun ei edes näyttänyt, tiedät sä, niin kuin, selvästi sä oot kehonrakentaja, tiedät sä, vaan oli silleen, että käy salilla näin, ja sit silloin tuli aina, kun kantoi ruokia töihin, kouluihin, mä söin lukiossa jo omia ruokia, ihmeessä meni koulun ruokalaan, niin mä menin koulun kellariin syömään itse omaa kanariin, se, mä mietin vaan, että vittu, menkää te syömään noita pinaattilettuja, vittu, ei ne pinaattiletut mua mihinkään vittu eteenpäin elämässä vielä, kerman perunat sun muut koulupaskaruot, mikä nyt ei muutenkaan. Mä menin tuon kellariin syömään mun kylmälakus kanariisi ja parsakaali, koska mä tiedän, että tämä edistää mua tässä kehorakennuksessa, ja jonain päivänä tämä kehorakennus tulee viemään mut tosi pitkälle elämässä, ja tässä sitä ollaan. Eli mä tein jo tuhraksi silloin jo, ja kyllä ihmiset silloin mietti, ja varsinkin joidenkin ensimmäisten kumppanien vanhemmat ihmetteli, no miksi et sä nyt voi Timo syödä tätä sitten, joutuu aina selittelee ja tälleen, mutta kyllä siinä sitten niin kun oli käynyt kisoja läpi ja tälleen ja näytti jo silleen kehorakentajalta, ei kukaan enää kysynyt niin kuin, miksi, vaan ne niin kuin näkee sen. Ja, että, kyllä mä muistan alkuvuosina se oli sellaista vähän outoa. No, mulla oli jotenkin vuosia takaperin, on mulla vieläkin, niin kuin, no nykyään niin kuin esimerkiksi puhutaan vaikka äidistä ja tälleen näin, niin silleen paremmin ymmärtää niin kuin mua, mutta kyllä mä muistan, että mä tein yhden kerran, olikohan ne mun äidin synttärit justiin, niin se oli kattanut tietysti pöydän koreaksi ja kaikkea, ja mä olin just silloin koval dietillä. Ja mulla oli, mä sain silloin cheatata, mutta kun siellä oli kaikkea sellaista, mitä mä en, se oli mulle siellä niin paljon sokerista juttu, niin kyllä mä muistan sen, kun mä en syönyt yhtään siellä. Niin mun äitihän loukkaantui siitä ihan sikana. Sitten seuraavaksi se kuulee, että meikäläinen on käynyt vetää Burger Kingissä sen synttäreiden jälkeen semmoisen oikein kaksinkertaisen aterian. Otin kaksi ateriaa, ostin sieltä itselleni ja olin mätänyt ne, niin voit kuvitella kuinka mutsi loukkaantui oikeasti siitä, että voi vittu, että meikäläinen on vetänyt pöydän koreaksi, että niinku täällä syö yhtään mitään, että sä voit mennä vetää niin Burger Kingiä tyyli, joku hemotateriat ja vielä vähän jätskiä siihen päälle ja tälleen näin. Ja sitten oli yhdet toiset tuollaiset samantyyppiset juhlat. Ja silloin mulla oli alkanut tulemaan justiin vehnäjauhosta tosi pahoin niin kuin iho-ongelmia. Ja äiti oli tehnyt jonkun tällaisen piirakan, niin se oli tehnyt sen vehnäjauhoon. Niin mä sanoin, että en mä voi syödä
niin sitten se loukkaantui, että mä onnistuin loukkaa sen jälleen kerran, kun ei äiti ollut muistanut ottaa huomioon sitä, että niin kuin nykyään mutsi on, se saattaa kysyäkin multa, sille, että mennäänkö syömään, vai ootko sä dietillä vai onko sulla nyt joku erikoinen ruokavalio vai mitä tuota, niin se on heti niin kuin, että mutsi on niin hyvä, kun sen kanssa liikkeellä, niin se tietää heti, jos mulla alkaa pinna kiristyy, niin se on silleen, että Tuomo, onko nälkä, mennäänkö syömään? Se on niin kuin, se tunnistaa mut saman tien niin kuin, että joo. No. Mut ei kyllä niin kuin, jotkut ei ymmärrä. Varsinkin niin kuin jotkut, jos on jotkut sukujuhlat. Ja sit sä oot maininnut vielä niille, että vittu, mä en voi, mä voin välillä ehkä joo vetää jonkun pienen määrän jotain vehnäjauhojuttua. Mut kun mulla on jollain määrin myös IBS, niin ärtyneen suolen oireyhtymä, niin mä oikeesti niin kuin vedän jotain vehnäjauhoa, niin mä voin sanoa, että mä paskon pari päivää kirjaimellisesti verta. Että se niinku oikeasti ärsyyntyy niin pahasti se mun suolisto. Ja haluanko mä tunkea mun suuhun vehnäjauhoa? Vai vedänkö mä mieluummin, jos mulla on mahdollisuus saada jotain leivonnaisia vaikka gluteenittomana. Ja mulla on semmoinen hetki, että mä voin vähän vetää jotain sokerista. Samalla on se sokerikin. Jos mä vedän sitä sokeria paljon, niin se on oikeasti mun suolisto ärsyyntyy siitä ihan sikana. Ja mä miedän mieluummin sokeritonta. Niin sit mä oon yleensä mainostanut niinku ihmisille, jos te haluatte tehdä jotain, niin tehkää se vaikka karppisokeriin ja tehkää se gluteenittomana ja tälleen näin. Voin syödä, että niinku, pieni vaiva, joo, on kalliimpaa, mutta se, että jos haluat tarjota jotain, niin ota huomioon. Joo, meillä ei ehkä ole tolleen, jos meillä on vaikka ollut silloin, kun mä asuin Suomessa, niin oli perheillallisia näin. Mun vanhemmat on siis koulutukselta on ollut toiminut kokkeena, ei ne enää ole siis vuosikymmeniä ollut kokkeja niin pitkä kuin mä oon ollut elämässä, olemassa ainakaan, mutta siis niin kuin ne nykyään harrastuksella laittaa niin kuin sellaista ravintola-illallista, tiedätkö tälleen, varsinkin jos niin kuin kutsutaan kylää jengiä näin, niin mä en enää ollut se ongelmatapaus, kun mun broidista tuli vegaani yhdessä vaiheessa, niin sitten sille piti olla aina omat ruuat kättä, tiedätkö, niin sitten mä pääsin niin, silleen, aah, thank god, niin kuin, että mua ei kannata uudestaan, tuossa on toi niin kuin erikoistapaus tavallaan siinä mielessä. Että meidän perhe on tosi ymmärtäväinen ja suvaitsevainen kaikkien harrastustoiminnan sun mun kanssa ja jopa mun somen suhteen. Tuosta tuli hauska juttu mieleen tarina, kun mä olin mun ekalla kisadietillä ja mulla tuli tankkaus tai cheat-päivä. Mä olin vielä joku 3 weeks out tyyliin, tiiätsä, niin kun olin oikeasti aika nakertanut, tiiätsä, ja sit mulla sanoi, että nyt saat syödä. Mä muistan, oli pyhä päivä, ei ollut yhtään liikennettä, oli joku sunnuntai tälleen. Ja mä ajoin mun kotota mun porukoille, eli sinne paikkaan, missä mä oon asunut. Ja tosi vanhaa tuttua tietä. Mä kaahasin erittäin suurta ylinopeutta, mutta kuitenkin varovaisuuden ja tälleen. Mä tiesin, että ei ollut liikennettä ja mä olin ihan innossa. Vittu, jos mä pääsin syömään, tiiätsä, ajoin aika nopeasti sillä lailla. Nyn, kaartelin vaan semmoiset putkatietä ja ajoin sillä lailla. Saavun porukoille. Pistän auton kiinni, sitten mä vaan katsoin, mikä vittu täällä vilkkuu. Sitten mä katsoin, että poliisit oli takana, ne oli nähnyt, kun mä olin kaahannut. Ne seurasi mua, tiedätkö. Mä sanoin, että oh fuck, mä ajattelin, nyt mun faija kattoo tuolta ikkunasta, Timo saapui ja poliisit perässä, tiedätkö, silleen poliisi saattui sinne. Poliisille ei ollut tutkaa onneksi, sinne vaan tulee se, ajoit aika nopeasti. Sitten mä vaan sanoin, joo, ajoin kyllä vähän se, ehkä turha hätiköiden. Sitten vaikka kysyin, ootko päihtynyt, ootko kännissä? Mä sanoin, en, kun mä tulin porukoille vaan syömään, mä malta odottaa päästä muutsin ruokia, että sen takia mä vähän innossaan ei ole liian kovaa. Sitten vaan puhalluttiin mut tällä ja sanoin, no ei pitää, ihan varovaisesti, että ei tule sakkoa siitä, kun ei ollut mittari lukemaan siitä, mutta silloin mä vaan repesin, että ei vittu, faija varmaan katsoa ikkunasta hetken, kun Timo on poliisin. Siinä on kiva selitellä porukoille silleen, että joo, ei kun mä tulin puhalluttaa, mutta vaan sen takia, kun mä oon niin hirveellä kiireellä syömään tänne. Joo. Oi vitsi. Onko sulla ollut muuten ikinä, jos haluaa, ei ole pakko sanoa, mutta onko sulla ikinä ollut virkavallan kanssa mitään niin kuin ongelmia, tilanteita tai mitään? Mä en ikinä joutunut oikeastaan olla millään tapaa poliisin kanssa niin kuin tekemisissä muuta kuin sitten työn puolesta, kun ollut vartijana järjestyksen valvojana. Niin kuin... Mulla on jotain ihan pikkujuttuja, mutta ei mulla ole mitään semmoisia niin kuin mitään rötösjuttuja tai mitään teininä on tullut ehkä vähän riauhoittua tuolla kylillä, niin joutunut sitten putkaa tai
Mulla on yksikin, mä muistan, hauskin, yksi Steini ajoilta hauskin keissi, se kun, tota, niin, kun puhuttiin sanalla lokittaminen silloin, kun oltiin teini-ikäisiä, kun haluttiin saada niin kuin, alkoholia ja tälleen, niin tota, mä olin tikki, se oli Tikkurilaa. Mä olin Tikkurilaa Alkon edessä, niin tota, silloin jouduin tota, niin, yksi purku kävi hakeen niin pullon, niin jouduin sit, tota, tuli vartija, niin jouduin sinne takahuoneelle ja sit, tota, niin se purku joutui maksaa sen pullon mulle ja sitten tota, niin mun faijalle soitettiin, että lähdetäänkö poika niin kuin himaa, sen, joo laittakaa vaan himaa ja tälleen näin. Ja tota, yksi keissi oli sitten tämmöinen, kun mä olin riauhunut ja silloin kanssa, niin kun mä olin Tikkurilassa asustelin, niin olin riauhunut tiksissä kännipäissä, niin sitten mä olin alaikäinen vielä, niin tota, niin kyllä noin poliisit vei mun bisset, mä olin ihan vitun raivopäissä ja sit kun ne vei mun, tota, niin mulle pitkiä semmosia tölkkejä, ne vei ne ja sit tota, niin ne soittaa mun faijalle vielä kaiken lisäksi, niin silloin oli ollut joku, sekin oli riauhunut. Oli rauhoittunut kumminkin, niin sille soittaa poliisit ja kysyy sille tälleen näin, että tota, niin, mitä tota, niin, että sun poikas on täällä tota, asemalla, että mitäs tehdään, että tuutko hakea pojan vai tota, pistetäänkö putkaan, sit se on, joo, pistäkää putkaa poika, niin oppii tavoille. Vittu, mä olin vittuuntunut. Haamulle herää hirveä starras. Mä näen kaiken niin kuin silleen, kun mä katsoisin putkes tälleen näin. Tonnit, siis sit on jotain sellaisia juttuja, mistä en ehkä täs viittiä alkaa niin avaamaan. Joo, kyllä mulla silloinkin, kun mä lopetin heroinin käytön, ei kun ei mitään läpää tässä. Ei vittu. Toi oli sit vitsi ihmiset. Just se, kyllä mä muistan silloin, kun pari vuotta sitten aamuin se kaveri tuotte, mutta ei siitä sen enempää. Haluaisin sen verran hyvin tuonne takapihalle. Mä muistan, että mä kerroin tarinan lapsuudesta. Tai mä olin yläasteen. Ja terveiset vaan vittu Melenderille, vittu kyrpää, vittu mun opettaja. Mun broidilla oli sen kanssa ongelmi, sit tuli meikäläinen, ne ongelmat tietysti siirtyi meikäläiselle luonnollisesti siitä. Kun... Mutta tota, se oli liikunnan opettaja, en vaan fiilannut sitä. Mä olin vähän semmonen, mä jakson liikkuu muutenkaan liikuntatunneissa, jakson välittää muutenkin ylipäätään kuin koulun liikuntatunnit, vittu isoin vitsi, mitä vittu on oikeastaan planeetalla. Anyway, oltiin menossa pelaa lätkää. Me oltiin tota, siinä pukuhuoneessa, vedettiin luistimia kiinni ja sit se opettaja oli siinä. Ja sit mulla oli yksi frendi ja sen frendin nimi on Voitto, tai Vore, mä sanon Vore sitä. Ja Vore oli, se on vittu hyvä tyyppi, terkut Vorelle, jos sattuu kuulemaan. Ja tota, Vore ei ollut mikään semmonen niinku... Ei sitä koulunkäynti kiinnostanut. Sen arvosanat oli vähän huonommat. Se oli menossa amikseen, ei sitä kiinnostanut yrittää päästä lukioon. Se oli no fucking you know. Nautti elämästä. Fucking ei, oikein teki. Ja tota, sit se Melender sanoi sille Vodelle siinä, että kuule Voitto, että jos et sä ala tsemppaamaan tuon sun koulunkäynnin kanssa, alat oikeesti pänttää, niin susta tulee ihan taas loser. Sä et tule saavuttaa yhtään mitään elämässä. Et sun täytyy alkaa opiskelemaan. Et sä voi vaan olla tollanen vitun vätys. Et silloin kun mä olin yläasteella, mä saan pelkkiä ysejä ja kymppejä. Sit mä vaan alan nauramaan ihan täysin. Ja sit susta tuli joku vitun liikunnan maikka. Ja lähin vittu siitä pois vaan pelaan lätkää. Vaan niinku repäsin vittu turhempaa ammat, ei keksikään tämän planeetalla. Vittu kehitysvammainen idioottikin osaa olla vittu liikunnan opettaja. Meitä katso kun lapset pelaa sähly. Wow vittu. Anyway, sehän laski alle ja loukkaantui sit siitä pahemman kerran se opettaja. Ja sitten tota, mä muistan, mä tuun himaa koulusta. Ja... Mä tajun, että se opettaja soittaa mun faijalle, että se puhuu mun faijan kanssa puhelimessa. Sitten mä vaan katson mun faijaa. Faijallakin varmaan huono päivä. Ja sit se vaan kitisee, että sun poika sitä ja tätä, sun poika se on vammanen tai jotain. Niin kuin se, niin kuin, vaan niin kuin dissas meikäläs mun faija. Mun faija vaan silleen, mitä vittua sä haukut mun poika mulle. Teet sä? Faija vaan silleen, okei, okay, yes, selvä homma. Joo, ei kuule mitään. Mä puhun pojalle kyllä tästä asiasta. Jes, kiitoksia soitosta. Moi. Se laittaa puhelimen pois. Ja sitten kattoo mua ja sanoo mulle. Vittu toi sun opettaja, se on ihan täys pelle. Sitten se
Mä olin sillä thank god, mä pelkäsin, että sä saat faijat selkään, mutta faijakin oli siinä vaiheessa, että vittu toi kyllä reppana toi sun opettajassa. Mun faija oli kans tolla. Haista Melender vittu. Niin, mun faija piti kans aina, niin kuin jos oli just teini-ikäisenä jotain ongelmia jossain koulussa, piti jutella jonkun opettajan kanssa. Niin kyllä se aina niin kuin, oli silleen niin, että seivas mut ja niin kuin, jeesas, että piti puoliin. Ja totta kai sit, jos teki jotain hölmöä, niin kyllä se niin kuin, antoi palautetta, mutta mähän olin itse, mä olin tarkkiksella. Yllätys. Et meillä oli oikeasti, meillä oli tosi brutaali. Mä tosi yllätynyt, sori tuolla. Jatka mä, sori. Siis se oli niin brutaali oikeasti se meidän koulu. Siis siellä oli oikeasti saanut melkein kaikki miesmaikat kaksi varoitusta, eli kolmannelle lähtee. Eli siellä oli oikeasti, mä muistan yhden vararehtori, niin se esimerkiksi heitti meidän luokkalaiset tuolilla päähän. Ja, ja voit kuvitella ne tuolit, kun ne ei ole mitään peruspuutuoli, vaan niissä on oikeasti sitä metallia, ne kunnon, tiedätkö, semmoiset pulpettituolit. Ja, ja sitten mä pelastin parista tilanteesta brendejä, kun näet oikeasti sen, kun sun kaveri nostetaan niin kuin kaapin ovea vasten tai sit seinää vasten kurkusta ilmaa tälleen näin. Niin tiedätkö, siinä kohti olet, että kohta mä laitan ton maikkaa päähän. Ja kyllä joka kerta, kun mä sanoin sinne, että laske alas, niin kyllä, niin kuin, kyllä laski. Ja tälleen näin. Ja mä muistan, kun muhun oli käymässä opettaja käsiksi, niin mä otin mun pulpetista kiinni tälleen näin. Pamautin sen pulpetin sen mahaan. Mä sanoin, että vittu kosta pikkurillilläkin muhun, niin sä tiedät koska näis. Ja sit mä olin, että mä en lähde muuta himaa. Sitten mä lähdin ovet paukkoon ja se sanoi mulle, Korhonen tulee sitten 15 minuutin päästä takaisin, että menee pienelle happihyppälle. Mä sanoin, että kun mä menen tästä 15 minuutiksi tuohon ulos, niin mä oon siinä ajassa jo juna-asemalla ja menossa kotia kohti. Että mä en todellakaan tule takaisin. Niin meillä oli, ja meidän liikunta, meidänhän liikunta, meidän jalkapallomatsit ja meidän lätkämatsit oli aina sitä, että me hakattiin toisimme kentällä. Ne ei ollut ikinä pelaamista. Ne oli oikeasti, meidän pahin jalkapallomatsi oli se, että meitä oli oikeasti kentällä. Mitä meitä oli? Olisikohan meitä valehtelematta ollut 28-30 jätkää? Eli per puoli 15 tyyppiä. Pelattiin oikeasti ihan helvetin ison lössillä. Ja mietit siinä, kun toinen joukkue saa koko ajan maaleja. Toi vastapuolinen joukko alkaa kimpaantua sinne, että jumalauta, eikö tästä tule nyt yhtään mitään tästä pelistä? Ja tuosta vielä oikeasti tapahtuu kohti, kohta alkaa tapahtua. Sitten yhtäkkiä kaikki tempoa siellä toisiinsa. Se oli neljä maikkaa tiedätkö, sivussa, semmoisia äärähäkkiä maikkoja. Ei ne silti uskaltanut tulla, ne vaan katsoo siinä sivussa silleen niin, että joo, annetaan poikien tapella. Mä muistan, meillä oli armeessa tuommoinen, joskus pelattiin semmoisessa törkeässä lumihangassa futista. Sitten se alkoi tulla, että niinku, joku tööni tai jotain heitti jotain, sitten meni valittamallekin kessuun. Mitä helvetti toi heitti, mut hankee. Sitten se vaan sanoi, mitä sä valitat, heitä takaisin, tappele vastaan, tai armeija. Sitten se vaan meni ihan pelkäksi painimiseksi tuon ottelusin kanssa silloin. Joo, toi kyllä meidän koulumeininki oli kyllä. Mä muistan silloin, kun poltti röökiikin siihen aikaan ja sun muuta, niin se oli se oli aina sieltä, niin kuin, että kun oli vähän vanhempia, niin, ja itse oli vähän luokan alemman luokalla, niin sitten siellä niin kuin nämä yläluokkalaiset oli just silleen, että onko sulla niin kuin rööki, että ai jos ei ole. Mä muistan, kun yhden kerran yksi tyyppi yritti tunkea mun päätä jonnekin vessanpönttöön. Mä sanoin, että sä et muuta tunge mun päät vessanpönttöön niin kuin ihan oikeasti. Oh, täällä on ihan tommoista merkin siellä. Joo, siis meillä oli oikeasti niin kuin kunnon siis semmoista niin kuin simputusmeeninkiä. Siis siellä mopotettiin ja siis se oli niin kuin, mullahan oli kaiken pahin kato, kun mä kävin peruskouluun ala-asteen. Ja mä sain sieltä, niin kuin mulla oli hyvä maikka, mutta kun se maikka siirtyi eri kouluun, niin se ei pystynyt niin kuin jeesaa mua, kun mä en pystynyt keskittyä, just ADHD ja tälleen takia, niin mä en pystynyt keskittyä, meillä oli 30 oppilaan luokka. Niin se jeesas mua, mutta sitten kun se siirtyi, tiedätkö, eri kouluun, niin se ilmoitti, että mut on pakko nyt siirtää niin kuin pienryhmään jonnekin viereen se siihen yhteen toiseen kouluun. Ja se oli pahin, koska mua kiusattiin välillä koulun ulkopuolella. Ja kaikki ne koulun ulkopuolella olevat kiusaajat
niin ne oli siinä kyseessä Starkkis-koulussa. Niin mieti, kun mä menen sinne, millainen vastaanotto mulla on, kun tiedät, sä meikäläinen menee sinne kouluun ja aloittaa siellä, kun siellä ottaa kaikki vastaan, kaikki kiusaajat. Niin oli se aika vaikeeta alkuus. Joo. Toi on kyllä sinänsä niin kuin nuoret ja lapset ja toi koulu, eikä, niin se on brutaalia, mutta sitten taas omalla tavalla se on aika luonnollista. Se on vähän niin kuin viidakko, vähän niin kuin armeija, tiedätkö, että jos sä alat pillittää siellä, vittu, sähän oot sitä aika reppana ja sit sä oot se heikon leikki ja sit sä vasta saatkin sitä niin kuulla siitä. Et niin. Sinänsä se on niin kuin tosi luonnollista, että siinä mun mielestä niin kuin, okei, mä en todellakaan oo niin kuin kiusaaminen väärin ja näin, niin kuin mä en sitä tarkoita. Se vaan opettaa tosi paljon, että ne, jotka vittu alkaa sitten, mua kiusattiin koulussa, niin eipä ne sitten elämässä saa hirveästi sitten enää sitten aikaa. Ei, ja siis sitten on mennyt muutenkin, tämä on mennyt pahemmaksi. Tuntuu, että niinku maikatkin nillittää nykyään, niinku mitä kuuluu juttu, niin nillittää jostain ihan turhanpäiväisistä jutuista. Ja sitten toinen on se, että tämä kiusaamisjuttu on mennyt niin oikeasti yläkouluille pahemmaksi. Et siis, se on niin kuin, että se on oikeasti niin kirjallisesti vankilameininki. Et se, että joku kiusaa sua, niin me kertoo siitä opettajille, niin tiedät kertoneessa. Ja sitten siitä opettaja kertoo niin vanhemmille, ja ne kuulee ne kiusaajat, niin tiedät kertoneessa. Mm. Et se on vähän niin semmoinen, että niin kuin, ei tämä niin mun mielestä oikeastaan, niin tähän ei ole vieläkään puututtu niin paljon niin kuin, ja tälleen näin. Toivon, että minua tulee muuttua jossain vaiheessa vielä. Niin, mä siis kyllä muakin on tönitty ja haukuttu ja kiusattu omalla tavalla koulussa, mutta mä jotenkin en ottanut sit osumaan. Mä niin kuin nostin leuan ylös, no mitäs nyt? Sä tönäsin niin mut tuohon kuralla täkkä. No mitä nyt? Mitä nyt? Sen kun, jos mä olisin jäänyt se päätemään näin, jos tönnössä mut seuraavan päivuudessa, mä sanoin, what's up, no, mitä nyt? Niin kuin, mä en ottanut siitä, ja mä jotenkin, en mä tiedä, mä vaan selvisin, ja otin osumaan ja nostin leuan ylös, okay, what's up, you know? Sitten kun, tiedätkö, sama asia, jos sä niin tappelet tuota ihmistä vastaan, niin se on pahin, että jos sä lyöt sitä, tai jos joku lyö sua, niin sä näytet, että sua sattuu. Paras juttu, mitä sä voit tehdä, niin tulee osumaan. Hymyydet vaan takaisin. Se haluaa hirveästi. Niin. Tai tehonnut, mitä mä tein tuolle. Toi ei reagoinut tuohon. Yleensä kiusaaminen, haukkumiset, sun muut, nehän on nimenomaan sitä, että heti kun sä näet, että se toimii, jes, tää toimii, jes, mä saan kikseen. Mutta sit jos sä niinku huomaatkin, että sun isku ei toiminut, sä vaan niinku, oh, fuck it, you know? Ai, mulla on pieni pimeä. Niin. Niinku, ei se vaan niinku mee suun, niin sit se auttaa, että okei, mä toimin tällä, ehkä se kaikilla ihmisillä pädee samalla tavalla ja koulukiusaaminen on paha, mutta kyllä sitä kiusaamista tapahtuu jo aikuisiälläkin. Tulee, niin, ja siis sitä mä oon kuullut juttu, että duunipaikoissa tänä päivänä tosi paljon kiusataan ihmisiä, niin kuin, että se on yleistynyt tosi paljon. Että se on kuulemma niin kuin, tosi järkyttävääkin. Siis mun mielestä pitäisi varmaan luoda semmoinen, tiedätkö, oma yhteisö, tämmöinen niin kuin, oma halli, minne tulee niin kuin, silleen, että alakoululaiset, sitten teini-ikäiset ja sitten aikuiset. Ja sitten niitä kouluttaa oikeasti sellaisia alfoja. Ja sitten jos seuraavan kerran tulee se kiusaa, niin se oli nyt siinä. Ei enää kiusaa. Mä muistan, että Amerikassa kun mä olin, niin siellä oli... Ei siellä ollut sellaista enää, meidän koulussa ei ollut varsinaisesti sellaista niin kuin kiusaamista, ainakaan väkivaltaa ei ollut. Mutta siellä oli todella brutaali hierarkia. Et sä olit nörtti, niin sä olit sitä alintakastia, tiedät sä, ja sä et saa... Joo, jenkeissähän se on tosi. Sä et saa mennä istua tonne, sä et saa olla noiden kanssa, ja sit jos sä olit se football-joukkueessa, niin tiedät sä olit se niinku, sun olit superstar, sulla oli muijat siinä vaiheessa, mutta se oli tosi raakaa se hierarkia siinä. Meillä oli, meidän tarkkiuksella oli just tota meininkiä. Joo. Siis siellä oli se koulun kingi, ja siellä oli ne tietyt tyypit, ja sitten nörtit oli omassa pöydässä ja kovikset oli omassa pöydässä ja sitten semmoiset, mitkä tuli kaikkien kanssa toimeen, niin sai istua missä vaan ja siellä oli niinku, se oli se meininki. Mä olin aina ollut se, joka tulee kaikkien kanssa toimeen. Niin kuin, mäkin muistan joskus, mä olin Amerikassa ja oli liikuntatunti, meillä oli joku salitunti siinä ja mulla oli yksi kaveri, joka nimi oli Kyle ja mä tykkäsin pelaa sen kanssa Xboxia tälleen, se oli nörtti. Ja sitten taas oli nämä pilvepolttajaporukat ja nämä vähän gangsterit ja tämmöiset, tiedätkö?
Niin sitten vaan tuli sanoa mulle, että Timo, että älä hengaa ton kanssa, toi, niinku, toi niinku, että se ei ole niinku hyvä, että älä hengaa sen kanssa. Se mä vaan sanoin, että mä hengaan ihan tasan tarkkaan, kenen kanssa mä haluun, niinku, että tuo mun ystävä, ei mua kiinnosta, mitä mieltä saat sille. Ne oli ihan ihmeessä, niinku, että ei, mutta et sä ymmärrät, että meillä on tällaiset säännöt täällä. Mä vaan sanoin, että ei mua kiinnosta teidän säännöt. Niinku, niin. Että se oli, en mä tiedä, mä oon aina tullut tosi hyvin toimeen kaikkien kanssa. Mä olin aina semmonen, joka sai hirveästi kavereita kaikkialla. Niin kuin, että tota... Kyllä mäkin mä aloin saamaan sitten, kun jengi oikeasti alkoi huomaamaan nekin kiusaajat, jotka mua kiusas, niin sitten ne huomasi sen, että ne piti alkuunsa mua tietynlaiseksi, ne leimasi mut niin tietynlaiseksi tyypiksi, mutta sitten alkoi juttelemaan mun kanssa kaikkea, ja sitten, että sä oo yhtään sellainen, mitä me ollaan oletettu, että sitten ne alkoi suosia jotkut mua ja alkoi dikkaamaan musta, ja ne lopetti sen, ne unohti sen koko kiusaamisjutun ja tälleen näin, että kyllä mäkin on niinku tullut kaikkien kanssa toimeen, että ei se siinä ole, mutta sitten on ollut näitä tiettyjä tapauksia sun muita, että mä voin kuvitella, kuinka pahasti vanhemmat kiehuu, jos ne kuulee, että niiden lasta on kyllä kiusattu koulussa, että se on varmaan niin kuin pahasti. No hei, mieti oikeasti mun edesmennyt mummi, kiitos mun mummi, joka oikeasti piti musta niin kuin oikeasti mun puoli, mutta voit kuvitella, miten noloa se on, tai oma faija, joka tiedät, sä henkeä ja vereä suojelee sua. Se kuulee, että sua niin kuin ala-asteella on niin kuin oikeasti vähän vanhemmat niin kuin, uudesluokkalaiset tai jotkut kiusannut. Vittu, se kaahaa siihen koulun pihaan, tulee se tauto tulos. Sitten, kun mä oon kertonut vielä muille, että mun faija on teräsmies, se menee seinienkin läpi. Niin siellä on oikeasti alakoululaiset haali silleen, niin silloin faija meni ekaa kertaa käymään. Toi on tuo Tuomo isä. Se kulma juoksee seinienkin läpi. Faija vaan kuuli tälleen. Sitten Faija sanoi, mitä sä oot selittänyt noille? No, en mitään. Niin. Voit kuvitella, kun Faija kaahaa siihen pihaan. Sitten se huutaa sen. Kuka täällä kiusaa mun poikaa? Sama. Seuraavaksi tulee mun mummi. Tulee sinne. Antakaa olla viimeinen kerta, että kiusaatte mun lapsen lasta, saatana. Niin se oli oikeesti noloa välillä. Niin toi voi olla niin kuin... lapsella vähän noloa kyllä toki, että sitten... niin kuin käy tommonen, mutta... On, ja sit kun mulla oli ala-asteella, niin ala-asteella mä olin hirveä tappelupukari. Ja musta oikeesti, musta niin kuin, tytöt ei tykännyt musta. Mä käytin niin outoja vaatteita ja mä kiroilin hirveesti. Ja sitten tietyt kaveritkaan ei kaikki niin kuin digannut musta. Muthan leimattiin, me kutsuttiin varmaan oikeesti neljänteen. Tai jo neljänteen luokkaan asti, kolmanteen neljänteen luokkaan asti. Me kutsuttiin pikkukovikseksi. Vitsi, mä vihasin sitä nimeä. Mä sain sen esikoulussa siellä, niin kun mä aloitin siellä Eskarin, siellä kyseisessä koulussa, niin kuin esikoulusta kuudenteen luokkaan, niin vitsi mua ärsytti sen nimi ihan sikana. Aina kun joku sanoi pikkukovis, niin mä sanoin, että mä en ole mikään pikkukovis. Sitten kun tapahtui esikouluaikoihin, tapahtui tämmöinen, mä poltin kodin läheltä, poltin semmoisen piharoskiksen, semmoisen ihan siis taloyhtiön roskiksen. Siis semmoisen oikein, että se ison piharoskiksen, missä meinasi oikeasti, että lämpötolppi, mä en muista, oliko joku lämpötolppa jopa syttynyt tulee, sitten siinä meinasi syttyy vieressä olevia taloja tulee, sitten siinä oli riskinä, että siinä olisi räjähtänyt autoja ja tälleen näin, niin markkaa aikaa, niin sitten tuli joku 10 000 lasku ja tälleen näin, ja senhän niin kuin sitten tapahtui, se oli Korsossa, niin se oli Korson vieromäkeä, se oli semmoista pientä niin kuin semmoista semmoista aluetta, missä asui niin kuin, semmoiset vähän varakkaammat ja tällaiset ja omakotitaloissa kaikkea, niin voit kuvitella, kun siellä roihahtaa tommonen tulee, niin kaikki näkee sen. Niin sieltä tulee, että se koulusta tulee porukka, tsiikat sen, mitä täällä tapahtuu, sitten kun ne näkee, että meitsi käppäilee sieltä silleen, niin kuin yritän lähteä karkuun sieltä, niin meillä kävi semmoinen vahinkojuttu, on mä tämän kertonut monta kertaa joissain muissa noissa haastatteluissa, mutta siis meillä kävi semmoinen, että mä olin aamulla ottanut, kerron tämän nopeasti, mä olin aamulla ottanut faijapuolelta jostain syystä, mua kiahtoi aina tuuli, mä oon aina kiahtonut, siis oikeasti mä olen ihan lapsesta asti, mä oon rakastanut tuulta, niin mä näin sen, että sillä on vihreä Coltin stendari. Ja mä tiesin, että meillä on semmoinen uuden vuoden lyhty. Mä olen, että mä saan sen niin kuin stendarin, mä sytytän sen lyhty ja kokeilen, miten se palaa. Ja sitten mä olin, että mä otan tämän stendarin kouluun. Sitten meillä oli tarkoitus nähdä yhden mun kaveriksi. Kaveri oliko se joku Joonas, sen nimi oli sen kaverin.
ja totani, ei ollut kavereita enää niin totani, toi jutun jälkeen. Niin totani, menin sitten, mä olin Eskarissa, mä pääsin Eskarista niin kuin kotiin ja mä odottelin sitä Joonasta, se asui siinä meidän pihojen lähellä. Ja sitten mä muistan vielä, kun mä ensimmäistä kertaa, mä olin joku kuuden vanha Kela, ollut tyyli, mä näin tupakan tummi, niin mulle pakko sekin sytyttää kokeilla sitä ensimmäisen kerran, että miltä se maistuu, kun mä katsoin siihen, että faija poltti, katon röökiin ja leikin kovaa jätkää, mä odottelin sitä kaveria sinne, sitten se tulee, me mennään roskikseen kokeilemaan, me ollaan silleen, että kokeillaan sytyttää, mutta se lehtii. No, silloin oli vähän alvea, se jääty. Sitten mä menin tämmöisen roskapytyn sisälle. Sitten mä siellä kokeilin, sit ei tullut happea, mä avasin sen, niin vitsi se roikutin jäkkeen. Ja sit mä hyppäsin sieltä pois, se oli yhtäkkiä se pömpeli oli. Sitten sen jälkeen tuli ketjureaktio, toinen pömpeli meni. Sitten mä menin ulkoon hakemaan, mä olin silleen, meidän pakko saada sammutettua, millä me sammutetaan tätä. Sitten mä menin ulos. Mennään kaljapullo. Sitten mä menen kaljapullolla hinkkaa siihen liekkiin tälleen. Mä tajunnut, että se ottaa lunta. Mä olin niin, tietysti 6-vuotiaana, niin tyhmä niin kuin pentu, että mä en tajunnut niin ottaa tietysti, lunta ja heittää sillä tukahdetta. Mä menen kaljapullolla, miksi ei sammu, miksi ei sammu? Sitten mä ollaan sieltä, laitan äkkiä pois täältä. Sitten mä lähdettiin äkkiä pois, laitettiin vaan roskiksi ovi kiinni ja mennään se, niiden kämpille sen. Sitten se äiti on sinne. Niin, ootteko te tyyli vähän niin kuin siihen viittaisi, että ootteko te tehnyt jotain? Ei. Ketä hajua? Ei me tiedä, mikä toi haju. Täällä on silleen palanneelle. Ai jaa. Sitten se oli se. Menee kattoo ikkunasta. Mulla on jumala, toi roskissa on tulessa. Mikä se hätänumero oli? Se on 112, mä sanoin. Se saattaa hätänumero. Mä lähden juokseen sieltä. Alkaa tulee paloautoa, tulee ambulanssi. Mä lähden juokseen sieltä niin kuin karku äkkiä kotiin. Mutsi tulee vaan tietysti rattaiden kanssa, hysteri oli vauva silloin. Mutsi tulee rattaiden kanssa, faijapuolen kanssa sieltä meikäläistä vastaa silleen, että joo, mitäs täällä on, että ollaan kuultu, että on tällainen juttu. Ja mutsi laittoi sitten mulle, niin kuin, mä en päässyt faijalle varmaan kuukauteen, että se oli mulle semmoinen niin kuin rangaistus. Kun faija oli mulle niin kuin kaikki kaikessa, että se oli mulle juhlaa, kun mä pääsin faijalle, ja näin kun mä pääsin faijalle, niin se oli mulle niin kuin lomaa. Se oli niin kuin rangaistus mulle siitä, mikä oli vähän epäreilu rangaistus. Ja sitten faijapuoli maksoi sen vissiin sen roskiksen, mitä mä ymmärsin, niin sen kaverin vanhempien kanssa puokkiin. Että se meni niin kuin littiin. Mä en tiedä, maksoiko se niin kuin kaiken kaikkiaan. Ymmärtääkseni mun faijapuoli maksoi siitä 10 000. Että se on ollut ilmeisesti 20 tonnia se, kai se markka-aika. Ja mä muistan, kun multa kysyttiin, että mikä sua tässä kaikkein eniten tässä jutussa harmitti. Että harmittiinko sua yhtään tässä jutussa? Mua harmitti kaikkein eniten, että mun mummilta saadut fliissihanskat palo siellä, ne oli ihan uudet. Mut sä oot 6-vuotias, mitä 6-vuotias nyt niinku... No, hölmöjä, et... Mä en välttämättä ihan noin nuorena mitään... Muista hirveästi. Kyllä mä hölmöilin kaikkea tyhmää kanssa, mutta... Otetaan viimeinen kysymys. Lempiruoka. Joo. Mulla on lapsesta asti rusinaton maksilaatikko Vadelma Hillol. Mä en tiedä, mulla on sellainen, nyt mä oon löytänyt oikeasti lempiruuan. Mulla ei oikeastaan ikinä ollut semmoista niinku lempiruokaa oikeastaan. Mä oon löytänyt tällä karnivoreilla. Tiedätkö, mikä mun lempiruokaa? Lihapullat. Ei, vaan joko 400 gramman jauheliha tai sitten oikeasti kilon, melkein kilon jauheliha. Ja sitten teet itse jauhelihapihvit ja paistat ne pannulla ja naudasta ehdottomasti. Ja sitten rikot 4 kananmunaa, jotka jaotat semmoiseksi pikkumuniksi, tiedätkö, siihen lautaselle. Ja vitsi, se on hyvä. Ja kaijan ne pippurilla ja suolalla, ei muuta. Meitsi kyllä fiilaa tosi paljon, kun joka ilta, melkein joka ilta syödään lohta. Se on semmoista, ai vitsi, mellu tekee hyvää lohta tuolta. Sitten bataatti. No se on hyvä, jos niin kuin... Airfryerissä. Joo. Siis bataatti, se airfryers meikäläisenkin pitäisi hommaa. Siis se on semmoinen, minkä mä haluaisin. Mä en ole, kun kaikki hypettää aina tämän riisinkeitin. Kukin tyylillä, ketä tykkää ja tälleen näin, mutta mulle ei ole jotenkin toi riisi. Mulla oli riisinkeitin, mutta mä myin sen. Se ei ollut mun juttu. Mm. Et niinku,
just toi, mikä on tullut toi uusi, niin sen mä haluaisin. Niin kuin. Airfryer, mä itse asiassa ostettiin just toka Airfryer. Me ostettiin ensimmäinen, me käytettiin sitä joka päivä pari vuotta putkeen. Se alkoi olla aika loppuunkuluneen, se nappula oli irronnut siitä kaikkea. Sitten mä olin vaan silleen, että toi on aika kämänen toi Airfryeri. Tai niinku tosi kulunut, ja mä sanoin, että toi on kyllä ollut aika hyvä sijoitus, koska mä olen käyttänyt sitä joka päivä. Sitten mä olin kaupalla, niin meillä vaan sanoi, osta meille uusi airfryer, niin mä ostin kalleimman, mikä siellä oli, se iso, se oli jättiläs per 8 litran säiliö siinä, niin nyt on taas uudet vehkeet. Vittu, onko tässä mun kamerassa joku satana vika, kun mä huomaan, että tää vaihtelee niinku värejä, mä en tiedä, huomaat se itse. Se väreilee. Välillä, mutta... Joo. Mutta on tosi hyvä kuvanlaatu. Kuvanlaatu on kyllä hyvä. On. Mutta laitetaan tältä erää purkkiin. Meillä on tarkoitus ottaa tänään vähän lyhyempi sessio. Testotimpalla alkaa vähän dietti painamaan välillä. Taas mä oon ihan energioissa, mutta tästä kun mä lähden, mä varmaan hajoan tuohon oven toisella puolella heti taas. Kiitokset kaikille kuuntelijoille. Laittakaa Tuomon somet seurantaa. Tuomolla on Instagram, TikTok, YouTube channel. Laittakaa ne seurantaa. Muistakaa peukuttaa video, laittakaa subscribe, jos ette ole vielä tilannut kanavaa. Seuratkaa tätäkin kaveri. Joo. Ja description boxista löytyy sit myöskin täysin ilmaisia treenivinkkejä. Ei maksa mitään, mä opetan video-opetuksella sulle käsien treenaamisesta, olkapäin treenaamisesta, rintalihasta treenaamisesta, selän treenaamisesta, jalkojen treenaamisesta, pohkeista, ravintovinkkejä sun muuta, joten täysin ilmaista opastusta löytyy myöskin description boxista. Kiitoksia kaikille ja nähdään ensi jakson parissa. Kiitos.